No niin, tästä se lähtee. Jätkikö se Norjaa reissulle? Meikä tosiaan yksi Oulusta nyt Hiosella lähe. Auto pakattu ja ajan tosiaan Kittiläisen kaverille, ollaan siinä yötä ja sitten huomenna lähdetään raivattelemaan Norjaan. Katsotaan mitä tuleman pitää. Hei, ollaanko me reissuun lähes? Olla, kato mä soitan sulle. Ai mulle soita? Joo, lähdetään reissuun. Nokkela kaveri. Ai että. Siellä niin. Kyllä meidän kelepaa. Kyllä kelepaa. Minä oon Joona. Joo, vaikka muuten joo. Joona, akkana lähes reissuun. Joo. Laitan kypärä äkkiä päähän, niin ei tunnista. Mitä? No niin, romut on pakattu autoon. Siellä on meikälläkin pyörä mukana. Makia. Pojat lähtee pyörillä. Eetun pyörä. Joonan pyörä. Ai että. Oma pyörän mukana. Ei mitään, poikakas reissu. Reissun päälle. Tosiaan. Kittilästä lähdetty eilemaan altaa kohti se Muonion kautta. Onko tää Muonion tie vai mikä lie? Pojat tykittää tuolla kaukana horisontissa, minä en edes niitä näe. Siellä on tosiaan kaikki romut messissä ja nukutaan autossa ja käytiin tuossa tankit heittelemässä täyteen autosta ja moottoripyöristä. Siikaillaan sitten mitä tulee kilsoja ja paljon kulutteleepi ja sillä lailla. Se on hyvä, että ollaan tämmöllä pakulla liikkeellä, niin jos tulee pyöriä jotakin, niin ei muuta kuin tonne konttiin vaan ja matka jatkuu ilman pyörää sitten, mutta jatkuu kuitenkin. Ei tarvitse siitä murehtia. Mutta katsotaanpa mitä tästä reissusta tulee. Joo. Muonio ohi veettiin tosta ja en tiedä paljonko on jäljellä. Se oli joku 370 Kittilästä sinne altalle, minne ainakin tänne ajetaan. En tiedä. Katsotaan mitä se ottaa. Jee. Mihin tää ollaan selvitty? Mikä tää paikka? Esson Park. Suunnalla kotiin. Vähän on märkänä persi. Mikä persen märkä? Oo. Tuplapeukulla eteenpäin. Äkkiä karkuun ennen kuin tulee taas soittaa. Makia. Ei autokaan mitään polttele. Mitä punaista sä laitat sinne? Ei tuu polttoöljyä. Diesellä. Totta. Tämä kulkee diesel. Hurjaa kampe. Näissä maisemista. Täältä lähdetään jatkaa matkaa. 5/5. Tosiaan ollaan nyt kautokeinussa tässä. Pojat tankkas tankit täyteen ja lähdetään jatkaa matkaa. Siellä on Joona. Meidän Joona. Pojat lähtee keulille sinne ja ai et, oikein kasa. Ylämäki tosiaan. Tää ei mitään heikkoa se tee Hiaselle, että hyvin kiipiää ylös. Jättepää, siellä on ihan komia maisema. Sadepilviä tosiaan pakkaa, siellä on takana sadepilviä. Eessä näyttää vähän paremmalta, niin joo, on kyllä komia maisemaa täällä. Kelikin sen kun paranee vaan. Sadepilvet alkaa olemaan takana päin ja rupeaa päivä voittamaan ja pojat ne pyyhkii tuolla kaukana eessä. Viimeinen havainto niistä on tosta Kautokenon jälkeen. Varmaan 5 kilometriä. Ne lähtivät painaa sitten ja sitä mitään. No ei onneksi korkea auto, mutta tuolla on sitten muuta rumua tuolla peräkanssa, mikä heillä on. Mutta joo. Täällä sitä kanttaillaan, kurvaillaan. Oon yllättynyt kyllä, että miten hyvä tämmönen hiase on ajaa, että mukava kepitellä menee. No niin, nyt on päästy tämmöiselle pikkutielle. Täällä sitä pujotellaan. Ihan makia tämmöstä pikkutietä kyllä. Tämmöisessä kanjonissa täällä Rotkon pohjalla näin. Niin rekkulin peränsä täällä. On kyllä ihan
Siistiä, aurinkokin porottaa tuota suoraan kohti. Tuolla sitten menee joki tuolla alla, niin on kyllä makia lähtee uistina heittää tuonne. En tiedä mihin se Joona ja Eetu katos, ne on varmaan jossakin autolla varmaan ottelee meikäläistä, että meikä täällä körryttelee. Ai et, kyllä on viimeisen päälle. Ihan makia. Ruvetaan kohta olemaan määrän päässä. Pitäisi kello Norjan aikaa kohta 9, 20.40, 20.09. Siitähän rupeaa pikkuhiljaa vähän nälkäkin olemaan, niin varmaan pitää toi muurikkapannusta alkaa pikkuhiljaa lämmittelemään sitten kun auto saa parkkia. Ei sitä kauan vaikka pääsee varmaan päätä tyynnökin iskemään ja sänkyä levittelemään tonne konttiin. Pitää varmaan sitä ennen noin pojanpyllerit etsiä, että mistä minä ne löyän, että minä on hukannut ne. Ei kerkeä niin kylmä tuli. No ei. Ainakaan nämä hiaseen vaan ja pakkasta. Hiaseen vaan. On se kyllä uljas, ai että. Vähän niinku meidän Eetukin. Ai et. Siis missä Altassa ollaan nyt ja siellä on Sirklekoa ja siinä on meidän Joona. Joo, housut puolitangossa. Äsken tultiin tähän näin. Mä nykäisin housut kinttuun, niin tuolla alkoi summerit soida, mutta äkkiä ne housut kelaakaan. Onne vahat. Kauanko te olitte tässä ennen mua? Ei ne edes on. Silloin kun sä soitit, joku vartti, 10 minuuttia. Niin, maksimissa 10. No ette te aivan hirveästi hiasia kuitenkaan jätät. Ei. Oli niin komiota maisemia, että piti ruisella ja katsella maisemia. Nyt poro yli. Viimeisen päälle. On niinku tosi hienoa maisemaa. Kerta kaikkiaan. Siellä pojanpyllereistä tulee meikän perässä ja ollaan menossa tommoselle paikalle. Että mitä se on? Vähän repäsi 9 kilsaa, katsottiin, että siihen pitäisi saada. Tuohon auto ihan mereen ääreen näin, niin tykäy siihen tyrkylle näin, niin jospa siinä nukkus hyvin sitten, että mutta katsotaan minkälainen paikka se on sitten. Ai että. Kyllä. Siellä on viimeisen päälle maisemaa, että kerta kaikki. Jaakko, Mitä? nyt on sitten pakko mahtua kaikki autoon, kun me ei otettu sitä telttaa mukaan. Vaan kyllähän tonne mahtuu. Ai että, siinä on pyörät komiessa rivissä. Pyörillä Norjaa. Aika päällikköveto vai mitä? On. Onko perse kipiä? Ei. Mutta se on hyvä, että yksi onnekas pyöräilijä on säilynyt kuivana nämä vesisotteet. Ai että. On niinku viimeisen päälle. No niin. Auto saatu parkkiin. Mopot parkkiin. Totta kai pyöräkin parkkiin. Viimeisen päälle maisemille. Kyllähän tässä kelee palkan leiriä pystyttelee. Sänkyäkin sinne saa kohta levittää ja saa nähdä miten ukot sinne mahtuu. Ei oo telttaakaan mukana. Siinäkö hyvin ruokavalmista? Ai että. Viimeisen päälle. Huomenta sitä on herätty. Hyvinhän täällä mahtuu nukkumaan. Kaikki romut etupenkille. Joona nukkuu vielä siellä. Siinä nukuttiin Eeton kanssa ja oikein hyvin uni maistuu ja täällä me sitten Eeton kanssa vähän kokkailla. Mitä ranskalaisia sitten makkaraa siihen kylkiin. Eiköhän se päivä starttaa käynti. 5/5. Lämmin tuulikin täällä näin, mutta tää on joku tämmönen leiriytymispaikka. Alta on tuolla noin, sieltä ajettiin. Onko se tuolla itse tarkalleen? Joku 10 kilsaa tähän näin.
Ihan näppärä. Aamupalat vetästy naamariin. Johan niin. Sun kuulokkeet hukassa. Sariko mä söin ne? Jaakko on niinku äiti, että se löytää ne varmaan. Äititään Eeton kuulokkeet ja lähdetään jatkaa matkaa. Uskallatko näyttää kameralla? Uskon. Mullahan vaikka mitä. Tai oikeesti ei oo mitään. Niinku järkevä. Oliko sulla tuolla sängyn laajalla? Eikö me tänään ajeta tonne Tromssaan? Johan niin. Laturi. No niin. Tromssa on tänään tarkoitus ajaa joku saman verran 360-70 kilsaa pattieralla. Eilen ajettiin tähän Kittilästä altaan näin. Kutakuinkin saman verran näin. Niin, katsotaan missä sitä pysäyttää tuossa matkalla. Ja nytkin ollaan aika paljon aikaisemmin liikkeellä, että kellokin on nyt se on 12. Että niin eilen kun lähettiin, se oli kello jotain 5 Suomen aikaa. Niin. Mutta eiköhän tämä tästä. Aikaisin liikkeellä ja hyvä keli ja lämmintäkin on näin. Niin kyllähän tämä kelepaa. Ei toki siellä. Mitäkä? Niitä ei toki siinä. Joona. Että nyt tuulesuojaa polttaa sekaan. Niin jo. Äläpä huipulla tuule. Suoralla jää näin yleellä tuolla pyörällä. Juu. Tuntuu, että Vaasa LVI-tekniikan hiasekin kaatuu nurin tuossa. Vai mitä se Eetu sanoo? Häh? Onhan se Onhan se. Viimeisen päällä. viimeisen päälle. No niin, Tromssassa ollaan. Pesulla käyty tuossa joku aika sitten ja saatiin auto merenrannalle ääreen tähän. Siellä on jollakin ihmisillä uusia taloja. Tässä on sitten joku tämmönen työmaa-alue, niin saatiin sitten meidän hiasi siihen näppärästi. Ei muuta kuin sänkyä sinne levittämään ja
Hampaitten pesulle ja nukkumaan. Untapalloa vai mitä et? Näin se on, näin se on. 5/5. Joo, Eetun kanssa täällä. Ja sitten on tietysti Joona siellä. Kippurassa siellä. Kyllä ihan sen peräkontissan tunnelma vai mitä? Oo. On. Ai että, siellä on meri. Kyllä kelepaa. Niin me saatiin Eetulle uusi takarengas. Ei. Paljon maksaa? Ei maksanutkaan 400 €. Vaatimattomat. Toisessa paikassa olisi maksanut 700. Eikö se ollut sitä luokkaa? Oli. Tai no Suomen euroissa oli 600 €, mutta 7000 ruunua. 7007 ruunua se oli siellä Tech-tiimiltä. Joo. Lähdetään sitten soittelemaan tästä minnekä päin. Kauppaan ja sitten Lofotteja päin, eikö? Johan niin. Aamupalat vetästy ja pikkusen pörreilty täällä Tromssassa ja mitä se kellokin on. Tuon verta. Kota 1. Niin. Päästään nostelemaan kytkintä pikkuhiljaa tälle päivää myös. Katsotaan, mistä sitä löydetään itsemme sitten seuraavaksi. Täällä on tosi paljon näitä siltoja kanssa, että tässäkin mennään tämmösen ihan hillittömän isolle korkealle sillalle. Rekkoja tulee vastaan, voi mahota ja ilmastointi huutaa täysillä ja minä hikkoilen kuin pieni porsas täällä. Näin se matka taipuu. Siinä. Semmonen kaveri. Joo, täällä on käynyt tällä kertaa sillä lailla, että mä oon saanut pojat kiinni hiasella ajettaa. Pojat ohitti mut ja kanttaili tuolla mutkia, kaartelikurvit hyviä näin, mutta täällä on soralle vetty nää tiet osittain höylätty tuonne, niin sai jätkät otettua kiinni näin, niin ihan hyvinhän tälläkin pysyy perässä. On näppärä. Ja nyt näyttävästi alkoi vielä satamaan vettäkin, että kyllä nyt on ihan viimeisen päälle. Komia isoa vuorta tuossa. Ja täällä sitä rytkytellään hiasella. Rytkytellään hiasella menemästä. Eikä tässä on kyllä ihan makia. Tää on aika korkea auto, ei aivan hirviän monessa paikkaa on raapassa vielä. On joissakin paikoissa. Mutta se on kyllä voimansiirtoja ja toi tekniikka niinku moottori aika ylhäällä, ettei öljypohjaa tarvitse sillä niinku aivan hirveästi perätä. Mutta no se ylikäy aina kun välillä jostakin ottaa. Joo, no niin tosiaan ollaan päästy tänne, mikäköhän paikka tää oli, kuitenkin täällä Senian päässä, täällä saaren päässä. Onko tämä saari, mikä lie? Niin, saapa nähdä, että pääsenkö minä laivaan, kun pojat meni tonne, Eetu ja Joona meni tonne ihan jonon kärkeen, kun moottoripyörät aina otetaan aikana. En tiedä minkä kokoinen paatti siellä on vastassa, että mahtuuko tää meikä hiaisi sitten sinne, että jäänkö minä rannalle ruikuttaa sitten, että jätket lähtee jatkaa matkaa, mutta meikä jää tänne, mutta saapa nähdä. Mulla on ainakin hyvä nukkua sitten, jos mä jään, kun tänään ei mene mitään muita laivoja tonne, että saattaa joku 1,5 tuntia ja sillä, että 1,5 tuntia ottaa ja huomiseen pitäisi jäädä oottelemaan, niin saa nähdä, että nukuuko mä yksin tuolla kontissa sitten.
mihin ne pojat on mennyt. Ja ne varmaan siinä puolella sitten tuolla toisella puolella. Mut saapa nähdä. No joo, kyllähän sitä kävi sitten sillä lailla, että minä jäin rannalle ruikuttaa. Eetu ja Joono pääs laivaan. Ei se auta, kun sitten mulle lähteä ajeleskelemaan täältä niinku mannerta pitkin takaisinpäin joku 100 kilsaa ja sillä lailla vähän Narvikin seutumilta vähän niinku sinne näin. Niin minäkin pääsen sinne Lofoteille. Tai se moottoripyörällä helpompi, kun aina pääsee kaikista jonoista ohi. Mutta ei voi mitään. Tilannepäivitystä vähän pojat soitteli, että ne oli laivalta päässyt ja meikäkin raalettelee tässä, niin ei ollut aivan hirveästi matkaa tosta kun kattoo. 35 kilsaa. Ja nyt tekee liikennettä, niin pystyy raaleittelemaan aika kivasti täällä, niin silloin on magia maisemaa ja valosaakin vielä riittää, ei tarvii hiosen huonoja pitkiä yrittäis käyttääkään. Täällä kanttaalla kun ihan se ratti pyörii aika iloisesti. On magia. Komiesti tämä kyllä kulkee. Ai että. Mä oon kyllä ihan tyytyväinen tähän autoon. Ei mitään ongelmia. Mitä ollaan niinku ihan hyvistä ollaan ajettukin tälle päivään ja ylipäätään täällä Norjassa mitä joku 1100 kilsaa ajettu tässä Norjassakin nyt näin, niin on kyllä lujaa kampe. Joo. Tämmösiin maisemiin nyt saavuttu. Että on kyllä ihan hienoa maisemaa. Että joo. 3. yö tosiaan tämmöisessä paikassa, että tuossa ehkä puolisen tuntia alla oltu tässä ja vähän jo siinä syöpöteltiin ja munat ja nakit paistettiin ja sängyt sitten tänne tosiaan levitetty valmiiksi. Niin, ei muuta kuin loputkin romut tosta vähän satteesua, jos sattuu satamaan näin. Ja roskat sun muut, ettei lähde lentoon tästä. Niin ei muuta kuin huomiseen sitten vaan. Täälläpä sitä tosiaan Kanttaalla. Kanttaalla on kyllä makiota maisemaa. On railateltu täällä joku tovi, otin tässä aurinkolasit. Jaanulta paljon aurinkolasit päähän, että asia meininki. On kyllä makia, tommoista jännän väristä vettä. Täällä sitä Kanttaillaan. Kyllä. Tässä on Eetu 23 vai 4 vuotta. 3. Montako senttimetriä pitkä? 185. 185 senttiä pitkä nuori mies. Sitten ajelee tämmössä komia moottoripyörä. Eikö tää ollut 2-paikkainen? Oh. Mä tuohon lyön jalkatapitta ton vielä paikalle, niin lähdään siihen kyytiin. Joo. Eetu, mikä sun snappi oli? Enkä minä muista. Tai mikä on yhteyt sen verran? Mikä se on? Eetu ZZ26. Kammella maisemilla ollaan täällä. Tuossa menee joki ja siinä oltiin yötä ja eilenkin vähän rilluteltiin, ei tullut kontsaa otettua sillä eikä ylipäätään tähän kun tultiin näin. Mutta, jospa tämä tästä, vai mitä? Jep. Mikä meillä blääni? Niin, lähdetäänkö me vaan tästä ajamaan ja... No niin, sitä nostettiin kytkintä tosta ja on vähän tämmönen
kostia keli, vähän välillä tihkuttaa vettä ja on vähän sumua ja tuommoista, mutta jossain määrin kyllä ihan siistiä kuitenkin ajaa täällä, että vähän eriltä näyttää mitä auringossa. Joku voisi sanoa, että vähän synkältä, mutta eletään kuitenkin elokuuta, niin eikä se syksykin ole kohta pikkuhiljaa tulossa näin. Vähän tämmönen syksyinen sää, mutta eikä täällä kuitenkaan vielä mikään ruskakaan ole. Mutta hyvin vehkeet rokkaa ja pojat jo vetti hetki sitten niistä ohi, että se laittoi noita sadekamoja päälle ja ollaan tosiaan menossa laivalla tommonen pikku matka tosta. Oltiin siis tässä Narvikin seutumilla yötä ja tuon vertaan matkaa laivaan ja laivalla otetaan kohtaman kartasta näyttää vähän paremmin. Siinä tulee yksi Trondheim 845 loppu. Se on kyllä kaukana. Tosiaan viime kesänä tuli käytyä tuolla rekalla ajettua tuolla Trondheimin seutumilla näin. Se oli kans kyllä ihan siistiä seutua siellä. No niin joo. Ollaan tänne Lauttarantaan saavuttu ja tuosta laiva ja pojatkin tuli sinne joku aika sitten ja niin. Tää on kyllä tämmönen ihan nätti paikka. Sieltä laivat tulee. Täällä leikkaa ensimmäisenä olla. Mutta ei mitään, kohta otellaan vuoroa, että päästään ajamaan tuonne. Kyllä. No niin, nyt päästiin paattiin ja tosiaan tällä hetkellä ollaan tuolla Skarbergetissä. Ja Skarbergenistä mennään sitten laivalla tuolle Bognessiin ja sieltä meillä oli tarkoitus lähteä tätä tietä pitkin tänne näin ja Grattissiin ja sieltä Ruotsin puolelle. No niin, sieltä se manner häämöttää taas, että päästään jatkelemaan matkaa. No me päästiin tästä heti ensimmäisenä sitten. No niin, sieltä on päästy ja lähdetään soittelemaan. Se oli 40 kilsaa. Mikäköhän se paikka oli? Joo, Inshaavettiin. Sinne oli toi 50 kilsaa, niin sinne railotellaan ja mennään kaupasta hakemaan vähän evästä. Tehtiin tämmönen temppu, että otettiin pyörät peräkonttiin, niin ei tarvitse oikein kastua sen enempää, että olisi koko päivä ollut sadetta Lovasena. Niin ei mitään. Pääsee Hiasallekin tosi hommiin. Hyvin mahtoi pyörät tonne peräkonttiin. Ei mitään. Lähdetään soittelemaan koko poppolla sitten, että sopivasti kaikki mahtuu autonkin ja pyörät mahtuu sinne. Jättebra. Racing! Joo. Joo, matka jatkuu. Pyörät kontissa. Ihan järkittävän huono keli. Vettä satanut koko matka, myrskynyt ja... Nyt vasta alkoi se leikiytymään. Joo, nyt se leikäsi sen verran. Just kun kamera otettiin, niin aurinko tuli tuolta, mutta nyt se meni jo piiloon. Kun niin se leikä jumissa ja hiasessa on mukava istua. Niin. Joo. Tottu liian hyvällinen, ei pysty onnimaan. Ei. Joo, mutta ei mitään, lähdetään pommittaa loppuun vielä tämä päivä, vai miten? Kyllä. Kyllikki. Yeah. Joo, ei mitään. Tämmönen leiripaikka. En tiedä, kuvattiko me eilen tästä. Ei varmaan taittu kuvata. Tämmönen leiripaikka. Siinä on Eetu. Tai me kato pyörällä sinne. Mä ajattelin tästä polkupyörää, että ihan... Niin kuin äsken. Niin jo. Eikä huonosti sitten.
Tätä lippis näyttää niin tyhjymältä aina päässä. Kierrosalla, mikä juttu se. Toho on ihan makia varmaan uistinta kehittää, että se on kirkasta vettä. Ollaan tosiaan Arjeblogissa, että Arjeblogkiin tänne tultiin eilen, että ajettiin jokunen hirvikin tuolla näkyy. Tuolla on nyt poroja tuolla rannalla. Ajattelin mennä niitä kuvaan. Joo, siellä näkyy porot. En viitti mennä lähemmäksi tuon, koska joku suomalainen muukin turisti täällä. Kiitos, jos jaksat katsoa videota tänne asti ja pahoittelut siitä, kun video oli hyvin sekava ja keskeneräinen, mutta loppu muistikortti kamerasta kesken. Tämmöisiä pikku amatöörivirheitä, mutta jospa sitten jatkossa ihan tämmöisiä samanlaisia puolikötöstyksiä tarvitsisi sitten laitella vahingosekaan. Jospa sitten jatkossa julkaistaisiin vähän sitten täyteläisempiä videoita. Kiitos.